Se, että tällaisen hallin hangaarin voi pystyttää ilman isoja nostokoneita ja laitteita, niin se on ollut lähtökohta. Ja sitä kehitetään ja parannetaan, nopeutetaan. No ehkä se on tärkeää, että ei olla tyytyväisiä aina itsekään siihen, mikä meillä on nykytila, vaan halutaan aina kehittää sitä paremmaksi ja ei myöskään niin tyydytä semmoinen ehkä liian herkästi. Tai uskalletaan haastaa toistemme mielipiteet myös. No, KT-Shelterin suojat on lähtökohtaisesti jo hyvin innovatiivisesti kehitetty ja yritämme jatkaa samalla valitulla linjalla. Jos olette kuullut Rolleritten biisi Gimme Shelter, että anna mulle suojaa. Me annetaan suojaa koneelle, kalustolle, ihmisille. Me ollaan suojaajia. The usual for the unusual. KT Shelter.